Tää on varmaan joku... No mitä hittoa? Just, no ei päästä tänne noin sudet. Vitsi! No niin, morjesta morjesta, se on Peesukarhu ja jatketaan The Long Dark tarinaa episode kakkosesta. Eli episode kakkosen toinen jakso, joka on nyt 7. jakso yhteensä. Eli viime jaksossa me käytiin siellä padolla ja sitten tuotiin sille ansastajalle lääkkeitä. Ja se ansastaja rupesi väsäämään sitä radiota. Eli katsotaan mitä kerrottavaa tällä ansastajalla on sitten vanhasta karhusta. Magic? Don't worry, I'm not delirious. I don't mean literal magic, but we need the old knowledge, the old ways. What do you have in mind? There's an old story, local legend maybe, about one of the original settlers of this place, Spence. Story goes something like this. Tarina aika. Sets up his claim shanty with his young family in tow. For generations, the family had been traders in the Hudson's Bay Company. Old voyageur stock, they say. Hard people. Survivors. One day, a bear shows up and menaces the homestead. Spence takes a shot at the bear, but it doesn't seem to do anything. Bear wanders off, but Spence's wife, she takes a turn, slips into fever. For days, delirious, she screams about the bear. Local doctor can't do a thing for her, neither can the priest. Week later, hired hand goes missing. And they find him. Just a body. Ravaged. Spence fears for his wife and kids. He's convinced some evil bear spirit is trying to kill them. Revenge for some slight in the past, maybe. Something in the family history. Spence gets some men together for a hunting party. They go out into the muskeg and track something big for days. Eventually corner it. Ah, it's a big son of a bitch. The biggest bear they'd ever seen. Man killer. Story goes, they empty their rifles into the bear and it just walks away. Like it's made of stone. They call it the demon bear after that. Wife's dying now. Spence believes the bear's evil spirit is killing her, eating her soul. He can't get anyone to join him on another hunting party. They know rifles don't work. So he forges a spear, like a boar spear, but bigger. From some old Hudson's Bay trapper's wisdom, apparently. He goes out into the muskeg, disappears for days, and then one morning, the wife's fever breaks, but nothing from Spence. Some men go out looking for him, and they find him, half dead, blood all over him, body torn almost in two. The bear's work. The last thing he says is, spear stole the bear's soul. My wife is now free. And then he's gone. Semmoinen tarina. Did he kill the bear? Nobody knows. Never found a carcass. They buried Spence, took the spear back and hung it over the mantelpiece in the Spence homestead. Never saw that bear. Or any other. Again. Years later, after the Spence family faded to obscurity, wealthy land baron bought the spear to hang in his hunting lodge. Just so he could tell that story, I imagine. So, do you believe it? The story of the demon bear and the spear stealing its soul? No, of course not. I might spend all my time alone in the wilderness, but I'm not crazy. But the old stories sometimes have truths hidden in them. Spence might have been superstitious, but he had the right idea. 10 inches of cold, hard steel might do what a bullet can't. I'm convinced. A spear's the way to kill that bear. And you need to get Spence's bear-killing spear if we're gonna survive the winter. The old hunting lodge is still there. A couple of days' journey south. Follow the tracks the other way, through the muskeg, and you'll find it.
Paras puolustus. No niin. Pitää vähän muistella, mä 10 päivää sitten pelannut tätä viimeksi. Kuivattu suoli. Tässä on yksi valmiiksi kuivattu suoli, mikä mä oon tiputtanut tänne. Tää ei ole vielä läheskään valmis, tää kaurin talio. Mut mä otan sen tästä, se on näköjään noitten jänisten taljojen päällä, niin mä heitän sen uuteen paikkaan. Niin se ei blokkaa noita. Tiputetaan se tähän. Tuolla. Joo, mikä se on tehtävä tässä? Tää, okei. Paras puolustus. Tappajakarhu on liikkeellä ja vaarantaa McKenzien pyrkimykset löytää Astrid. Vanha kulkijoiden legenda saattaa kuitenkin sisältää vastauksen massiivisen pedon voittamiseen. Noiden legendaarinen keihäs metsästysmajalta. Okei. Keihäs pitäisi löytää metsästysmajalta. Juostaas, oi vitsi. Puolipalkkia väsymystä. En lähde ihan freesinä liikkeelle. Eli metsästysmajako se oli. Pitäisi löytää jostain. Mulla on yksi aavistus, missä se voisi olla. Se on jossain epätoivon turvessuon suunnassa. Ja täällä häiritsemässä. Pitäisikö mä koittaa ampua tommonen? Mä pelaan nyt tämmöstä erilaista hunteria. Tässä mä tosi nopeasti väsyy, kun yrittää tähdätä. Mä en vielä saanut ammuttua tommosta tässä. Aina kun mä saan sen piikille, niin sitten tää ukkeli väsyy, eikä jaksa enää pitää tuota tähtäätä tossa. Tosta. Se oli osuma. Nice. Mennä katsotaan, oliko Diamond, Red Deer. Vai mikä tää? Katsotaas, lajin tunnistus aika. Onks tää karipu vai onks tää? Voisi olla periaatteessa joku Rocky Mountain, eli joku vapiti. En tiedä. Kauris toi sanoo. Ei toi kyllä kaurilta näytä. Voitais pitää tuosta taljat. Itse asiassa tässä voisi ehkä tehdä tulen tähän, kun tuossa menee vähän aikaa, kun noita rupeaa repimään noita lihoja ja noita taljoja irti, niin taukkeli jäätyy sinä aikana. Tässä ei ole kyllä tikkujakaan. Tai mitään polttoainetta. Ehkä tää selviää. Mä otan tosta jotakin. Kilo lihaa. 1,5 kiloa. 1 talia ja 2 suolta. Menee 1,5 tuntia. Aikaa, kun tossa on tommonen koivun kaarna. Mikäs tää on? Tätä kevyttä ja helposti syttyvää kaarnaa voi käyttää se tykkää. Jaa. Oi vitsi, tulee susi. Nice. Osuin siihenkin. Tänään on hyvä sihti tässä pelissä. Tässä on tosi vaikea tähdätä ja nyt osuu. Pitäisikö mennä kattoo, tippuks tää susi? Tässä on se jäljet, että tässä on verta. Koska tässä on siis hienoa saa susi kaadettua tässä pelissä. Tämä on kyllä ihan kiva, kun on tää kivääri, niin voi vähän puolustautua tässä. Tämmöstä träkkäämistä tässä pelissä. Tavallaan olisi siistiä, jos Hunterissakin olisi joku semmonen hardcore mode, että pitäisi ilman mitään UI-elementtejä pelata ja tälleen räkätä niin kuin oikeesti. Se tulisi enemmän semmoista niin kuin metsästysfiilistä, kun siinä ei olisi mitään semmoisia juttuja, jotka helpottaa sitä. Mut sit toisaalta on kiva silleen, että pystyy nopeasti vaan pommittamaan niitä eläimiä ja etsiä niitä hyviä. Katsotaas, minkä sitä on mennyt. Tykkään, tässä pelissä alkaa ihan kasuaalisti yhtäkkiä joku tommonen hieno biisi soimaan. Tuolla se juoksee. Okei, no se ei oo kuollut, niin sitä ei kannata seurata enempää.
Mä oon tossa tota pari vaihtoehtoa uuteen asuntoon, niin toinen on aika vanha ja toinen on uusi. Toinen on valmistunut, siis kerrostalo ihan vuokralle, niin valmistunut viime vuonna ja toinen on sitten yli 100-vuotias, 105-vuotias talo. Siinä, että uuteen taloon vai vanhaan taloon. Toki se vanha talo on rempattu, mutta se on siistin näköinen ulkoa. Joo, tässä pitäisi mennä johonkin nukkumaan. Ukkeli on niin väsynyt ja vähän kylmissäänkin jo. Voisi juoda vähän vettä tässä. Vai liimisaa? Otetaan liimisa tosta. Onko kellään tuota kokemusta noista 5G-netistä, että onko ne pelatessa hyviä? Tai siis totta kai joku semmonen valokuitu on parempi kiinteä, joka tulee kaapeleja pitkin, mutta pystykö noilla tommosilla 5G-verkoilla, noilla mobiiliverkoilla pelaamaan? Mä mietin, kun siinä vanhassa asunnossa, niin sinne ei mene mitään kaapeleita, niin pitäisi ostaa se mobiilireitit ja sitten siihen SIM-korttia 5G-verkolla. Mä en tiedä, riittääkö se, kun pakko saada jatkossakin tehtyä striimejä. Miettikää, huhtikuun ja tulee lunta. No niinpä. Aika pitkään jatkunut tää talvi. Tässä oli yhdessä vaiheessa oli ihan kevät ja semmonen aika lämmin. Onks täällä karhu? Tässä pitäisi olla kiikarit tässä pelissä. Tää on tommonen niinku... Ehkä se on karhu tai ehkä se on joku kanto. Voisin juosta tuohon, tossa on joku tommonen oranssi vaunu taas. Niin mä voisin mennä sinne nukkumaan, niin tää ukkeli on virkeä taas. Ja näin näköjään jotakin kantoja. Tossa on susi kyllä. Kaksi. Menee tuolla jäällä. Ei täällä olla karhua kuitenkaan. Toki tässä pitäisi olla semmonen karhu. Old Great Bear. Se pitäisi listiä, pitäisi saada vaan se ase. Ja siihen ei tepsin nää kiväärin kurit, niin pitää hakea semmonen keihäs. Ja varmasti ne sudet käy mun kippu, jos mä pääsen nyt piiloon tonne junanvaunuun. Ei vitsi, tää on ihan väsynyt tää ukkeli. Ei vitsi, ne tulee. Ai niin, mulla on lihaa mukana, niin ne haistaa se. Kun mä nyljin sen kauriin. Ihan selvästi haistaa. Joo. Ei saakeli, tääkö se juosta tää ukkeli? Mennään tiukille. I'm so tired, I could just lay down right here. Missä se... Joo, nyt se tulee. Mä tiputin tuon lihanpala, ette varmaan nähnyt, mutta tuon junaraiteen päälle. Ei vitsi. Just. Kuolin. Ei saakeli, toinen kuolema. Se ei ottanut sitä lihaa, mä häitin sen siihen junan raiteelle, mutta sitä ei kiinnostanut. Oli ehkä vähän tyhmä ottaa tuo liha mukaan. Näkyy tossa, katsotaan tuota taivasta, niin tommonen tassunkuva, missä on kaksi tommosta vähän niinku tulee hajua. Niin mitä enemmän tossa on noita valkoisia, niin sitä enemmän mä haisen lihalle. Mä tein semmoista haastetta, mä rupesin tekemään haasteita tossa Hunterissa, kun joku ehdotti, niin se oli hauskaa. Siinä sitten, samalla kun tein sitä haastetta, niin tuli vastaan kaksi diamondia. Se on aika hyvä video.
Mä menen vähän täältä päin, jos ne on tuolla samassa paikkaa. Joo, siellä ne on. Niin ne ei haista mua välttämättä. Tää on aika ikävä paikka, kun täällä on tätä vettä. Tai tätä jäätä. Se välttämättä on aina kestävää. Tää kiertää jostain täältä. Koitetaan mennä tästä. Toivottavasti jää kantaa. Kanto. I need to find some place to escape this cold. Joo, mulla on mielessä yksi paikka, mihin mä menen. Ei vitsi, noin suuret taitaa juosta tänne päin. Miten ne mukaan haistaa mut näin kaukaa? I think I need to lay down. Mä teen tämmösen jutun, niin mä pääsen turvaa. Adrenaliinia vereen. Nyt ei paina askeleen enää. Niin se on sudet mua kiinni. No niin, pääsekö tänne jonnekin suojaan? Mikäs täällä oli? Patukka. Joo. Tossa oli, mulla ei ole mitään, millä tehdä tuli. Pari hiiltä. Pääsekö tänne? Ei. Kyllä tänne jonnekin pääsee. Nyt mä ihan varma, että johonkin näistä pääsee. Tossa, jes. Justi loppu toi adrenaliinin vaikutus. Mä uskon, että mä oon täällä turvassa. Tästä vähän puuta. Täällä on näköjään tavaraa. Pistetään vähän tulta tähän. Mikähän Diamond juhla siellä nyt on? Pitäisikö kypsentää? Tai itse asiassa mulla ei ole nälkä. Ja kumpas, on vähän nälkä. Voisi kypsentää tuon lihan, niin... Oho! Susi! Just! Tuli tohon susi. Ei oo ennen käynyt noin. Se säikähti, kun se näki mun tule. Tai mä tiedän, mitä se säikähti. Joo. Mikäs tässä on joku tämmönen? Aseita. Pete Parkkaselta tulossa uutta musiikkia perjantai 15.4. Wow, en voi odottaa. Täynnä neuvoja ja teknisiä tietoa siitä, mitä voi kehittyä ampujana. Okei. Okay. Tää on varmaan joku... No mitä hittoa? Just, no ei päästä tänne noin sudet. Vitsi! Hyi saakeli. Mä menin tästä ulos tästä kopista ja se hukkas mun kimppuun. Okei, kannata mennä sinne siis. Täällä voi olla suoja susilta, mutta jos menee tuohon ulkopuolelle, niin ne käy heti kimppuun. Hyvä tietää. Mä tuli vissiin joku haaveri tossa äsken. Mä yritän löytää jostain tota... Gotta stop that bleeding. Onneks mulla on siteitä? Niin, sekin. Mikäs tohon antibiootit taitaa käydä infektioriskiin? Ai vitsi, pitää kyllä jäkki tulla jossain vaiheessa pelaa sitten. Koitaan saa se keihään vaan ensin. Hoidolla ei ollut vaikutusta, joo. Onko se sitten antisepti, joka auttaa? Joo, parantunut infektioriski. Muisti, että näillä antibiooteilla pystyy pelastamaan, mutta... Ei... Haavojen puhistamiseen ja tää on niinku infektioiden leviämisen estämiseen, okei. Okay. Joo. Puoli tuntia tossa lihas menee. Katsotaan, mitä täällä repussa on. Kuluneet farkut. En mä ehkä halua farkkuja. Ei oo mikään selvitymisvaatteet. Räheinen ohut villapaita. Mä sen nyt sen ottaa. Kiväärin panoksia, jes. Remometallia mä en halua se painaa. Metallisäiliö. Energiapotukkoja. Tomaatti.
pölyinen tomaattikeittotölkki. Mitenkä tämmönen umpinainen säilyke voi olla pölyinen? Kangas. Onko tässä hyvän kuntoinen makuupussi? On se ihan hyvän kuntoinen, 78. Voisi heittää tähän. Tästä tuli vähän turpaa äsken. Verta varoisko. Voisi heittää tähän ton patjan. Nukun tässä. Mä otan tosta ton toisen. Mä oon joskus käynyt sillä, että mä oon unohtanut makuupussia, kun se pitää aina poimia, kun se jättää tohon. Jaa. Tynnyrisammo. Noi, katsotaan. Kauas tässä menee 20 minsaa. Mä voisin olla kans taktinen nero ja tiputtaa tähän. Siksi aikaa kun mä nukun, niin noita suolia ja nahkoja, ne kuivuu samalla sitten vähän se. Mä voisin... Katsotaan toi... Mä otan tosta ton liho... Vittu, noin sudet on tossa nyt. Nyt mä enää mene tohon. Mä en tee samaa virhettä uudestaan. Tuli mieleen, onko sulla modeja? Missä pelissä? En mä käytä yleensä modeja. Mutta ei oo. Olis kyllä hauskaa tehdä ite modeja. Mä saisin varmaan tehdä. Mikä sellainen tilanne tässä on? Mä voisin syödä ton toisenkin lihan, koska noi... Tai itse asiassa. Antaa toisen lihan palaan olla semmonen houkutin, että jos sudet tulee perään, niin sitten... Mä voin tiputtaa sen maahan. Se on muuten kova, jos ampuisi suden tohon, niin mä saisin sen taalin jo. Niin. Mietit, jos tuo susi tullut tohon aukkoon, mä olisin voinut ampua sen tosta ja sit mä olisin voinut vaan nylkeä sen, niin mä olisin saanut siltä taalion. Kun siitä voi tehdä jotakin siistiä. Siinä se on. Sitten kun ne säikähtää. Se pitäisi jäädä tuohon seisomaan, että mä osuisin siihen. Mä mennään nukkumaan kyllä nyt. Sudet on tossa ulkopuolella, mä nukun tässä. Kuostaa turvalliselle. Joo, yö. Juodaan vähän vettä tosta, jona pois. Kato minkälainen... Ai joo, täällä on kylmä. Pistä vielä tähän tuuleen. Mä voisin vähän korjailla näitä vaatteita ennen kuin mä menen tonne jatkaa matkaa. Älkää käykö päälle. Toisaalta mä haluaisin kyllä ampua ne tähän nyt, niin ne ei tulisi mun perään sitten. Voisin itse asiassa kypsentää sen lihan kuitenkin. Mitäs sitten? Vähän vettä. Siinä. Osuin siihen. Se ei kuollut näköjään yhdestä. Mä osun nyt 3 kertaa suteen. Ei oo tippunut vielä. Mitäs tässä on romumetallia? Tämmöset turhat vois pudottaa, niin painaa ihan turhaa vaan. Ei vitsi. Unohdin, että mulla on tossa noi palaa tohon. Syödään tosta pois. Ja vesi. Vettä mukaan. 3 tuntia on tossa toi, mä aamuun asti on tässä, niin fiksailen, mä vaikka revin noi
kengät, mä saan niistä nahkaa. Sitten voisin vähän korjata näitä. Tuo susi kävi mun päälle, niin siinä kävi vähän huonosti. Repes noin vaatteetkin. Noin. Tää on aika huono takki. Tää vasta tiputtaa. Ylimääräinen pipo. Mä heitän vaan menemään näitä, niin ne ei paina turhaa. Näistä saa nopeasti tuota nahkaa. 10 min saa vaan menee. Niissä kengissä meni 1,5 tuntia, ja niistä sai kans yhden nahan vaan. Okei, hyvä tietää, että näitä kannattaa hyödyntää. Nämä voisin fiksata. Noin. Voisin kuitenkin ehkä vähän aikaa vielä nukkua. 3 tuntia. Mut ihan virta täynnä, kun mä lähden sinne mökille. No niin, nyt on päivä. Toivotaan, että ne sudet ei ole tässä nyt missään lähellä. Enää mulla ei ole tota lihaa mukana, niin mä haisin lihalle. Toivotaan, että ne ei ole tässä missään odottamassa mua. Kaksi kertaa mä oon nyt kuollut tässä tarina aikana sudelle. Tuolla on taas susi. Toi pitäisi kiertää, mutta täällä on tota jäätä. Ja ei välttämättä kestä. Siinä se on. Pitäisikö mua ampua se? En mä ehkä viitti, kun tässä on niin kylmä. Täällä tuulee. Mukkeli jäätyy, jos mä rupean nylkeä sitä sitten. Sitten vois taas vähän juosta. Tää ukkeli vähän jäätyy täällä, kun tää on tämmönen kova tuuli. Pari kertaa on nyt kuollut ja tässä jaksossa kuoli kerran. Näköjään tossa, jos susi käy kimppuun, niin pitää näpyttää tosi nopeasti. Ui vitsi! Myös jää murtua tuolta. Onneksi ei sortunut kuitenkaan toi. Jos susi käy päälle, niin pitää näpyttää tosi nopeasti neljötä. Vai X tai sillä. Jos ei sitä näpytä ihan täysillä, niin sitten se susi tappaa sut aika nopeasti. Oho! Pääsenköhän mä tästä? Pitää olla tota semmonen näpytysasento, jos näkee, että susi käy päälle. Tuollakin on susia. Muistaakseni täällä paikassa, tuolla on joku tommonen radiotorni. Sitten tuollakin on varmaan jotain, mutta en lähde kyllä nyt etsimään tai luuttaamaan noita paikkoja. Menen suoraan sinne mökille, metsästysmökille ja haen sieltä se keihä, jolla voi tappaa sen karhu. Tuolla on jotakin variksia, eli siellä on joku ruumis. Tää on taas tämmösiä suistuneita junavaunuja. Tukkivaunuja. Tossa on joku. Moro moro. Tutkin ruumis. Se näkyy joku lappu tossa. Katsotaan mitä siinä on. Verinen lappu. Sivuun kiinni jäätyneen veren määrästä päätellen kirjoittaja ei ole ollut täydessä terässä viestiä kirjoittaessaan. Ensin se kirosana pilalle mennyt liha, sitten tyrjähti nilkka, sitten se kirosana vanki ilmaantui kuin tyhjästä. Pääsin karkuun putoamalla hemmetin rotkoon ja tietysti sitten piti tulla niitä vitususia. Pudotin kaman ja juoksin. Se, mikä nyrjähtäneellä nilkalla oli pystyyn.
jos luet tämän pidemmälleen pääset. Ei olisi pitänyt yrittää pois Miltonista. Toki on Miltonista siis, mistä mäkin lähdin. Olen niin kylmissäni, että lämpenen. Hypotermian piire, että alkaa tuntea olonsa lämpöiseksi, vaikka on kylmä. Se on vaarallinen merkki se. Mikä tää on tää musiikki? Onks toi vaan tuuli? Paha enteistä. Poistuleva toivon turvesuolta. Kyllä, kiitos. Oi vitsi, pitää kyllä ihan tää tuli jonnekin. Katsotaan kartasta, kuinka pitkä matka sinne mökille on, että pääsenkö mä sinne. Tuleeko kätkö? Salojen järven tarvekätkö. Voitaisiin mennä tonne oikeastaan, sitten voisin siellä vähän nukkua. Tuolla on toi mökki. Se ei ole kaukana. Me katsoo ton kätkö, kun se on tossa lähellä. Tässä pitää tehdä tässä pelissä paljon semmosia pieniä valintoja. Ja sitten ne valinnat. Jos tiesin tämä, että juoksitko tästä kalliolta alas. Näistä vaikuttaa siihen, että oho, kyllä tää tärisee muuten. Tää jäässä, niin tää heiluttaa tätä. Mä ehkä piti ampua tuota. Tosta ei päässykään suoraan. Mä pitää tehdä pieniä valintoja, jotka sitten ratkaisee sen, että selviydykö se hengissä vai kuoletko se. Se on musta tässä hauskaa. Ja mennäpä tänne päin. Tuossa on susi, joka syö pupua. Eikä se kätkö nyt ole vaan tuolla. Ei, se olisi siinä täällä. Mä vittin ampua sitä, koska jos mä ammun sitä, niin sitten se jättää sen ruhon rauhaa ja sitten se niinku rupee liikkuu täällä vapaasti. Sitten se on ongelmallinen. Mutta jos se vaan syö tuota tuolla kaikessa rauhassa, niin sitten se ei niinku haittaa mua. Voisi ottaa pari osman käymää tästä. Vähän lisää. Tuosta hätäruokaa. Toi on hyvä toi osman käymi, kun se ei pilannu niin nopeasti. Sitä voi syödä. Tossa on tämmönen rasia. Ja sitten sitä voi käyttää sytykkeenä. Uudet kiipeilysukat. Kuluneet pitkät villakalsarit. Nää on vissiin aika hyvät. Merkkivala. Vesipullo. Ompelutarvikkeet. No ihan hyvä kätkö. Hyödyllistä kamaa. Mä tässä voisin vähän lämmitellä. Ukkeli jäätyy. Jos joku noista palkeista tuossa vasemmalla alhaalla ei näy nyt, mutta sitten kun mä menen tästä sanotun tulenaikaiseksi, niin siinä on 4 eri statsia, selviytymisstatsia, joita pitää ylhäällä, niin jos joku niistä on punainen, niin tämä ukkeli ottaa lämää sillä koko ajan. Ja thank goodness for that. Toi vasemman puolin maisi oli toi lämpötila, niin nyt mä sain sitä nostettua, se oli punainen. Mä menin enkkaa vähän, mulla oli täydet enkat. Nyt on vähän kulunut enkkaa. Joo, tässä jotakin syödä. Mä voisin tehdä tämmösen taktisen ratkaisun, että mä laitan tomaattikeittotölkin tuohon lämpenemään, niin mä saan sitten semmosen lämmitysbonuksen. Joo, mulla on täällä vähän patukoita. Aloitetaan kuivalihalla. Voisi laittaa tähän. Mitä mä voisin laittaa? Vettä tulemaan. Sitten mä voisin syödä vähän pois näitä patukoita. Vähän niinku vaelluksella kaikilla jotakin proteiinipatukoita mukana, niin tääkin on semmonen
selviytyy, että tää syö kaikkia patukoita tuolla metsässä. Koittaa pärjätä niillä. Sitten vielä vähän vettä perään. Vedet mukaan. Sitten mennään. Kun se susi vielä Janiksen kimpussa. Ei, se vaeltelee siellä. Koitetaanko ampua se? Tallennetaan peli kuitenkin ennen sitä. Tarina. Ei vitsi, se huomasi. Nice, sain se. Ensimmäistä kertaa sai suden tapettua tässä. Suden ruho. Siitähän me otetaan sitten taljat ja... Ruokaa mä en tarvi. Mä voisin ottaa nää taljat ja suolet, niin mä voin niistä craftata jotain. Mikäs tää? Tässä on muuten, että riippuu, että millä sä hyödynnet ton, niin sitä kauemmin siinä menee ja sitä kauemmin kuluu kaloreita, tai enemmän kuluu kaloreita, esimerkiksi kädellä. Jos sä revit sen vaan, niin sulla menee 2 tuntia ja 400 kaloria. Jos sä käytät tätä romometallin palasta, niin sulla menee reilu tunti. Käytetään siis sitä. Ei kuule haittaa ollenkaan, että anna palaa vaan. Ihan sitä tuli tämmönen sumu. Olisiko täällä? Tässä oli tää... Susi tappoi tän jäniksen tähän. Ei oo mitään vyörynyttävää, se söi se. Tosta ei pääse eteenpäin, se on vesiputous. Kello on 10. Katsotaan... Voi olla, että mä jätän tän jakson siihen, kun mä pääsen siihen mökille. Haisen keihään, mä voin sitten seuraavassa jaksossa palauttaa se ja menettiin sitä karhua. Tässä on toi susi. Ja täällä on jotakin kiväärin patruunoita maassa. Variksen sulkia. En nähnyt näitä aikaisemmin. Otetaan mukaan. Hyvää kamaa. Taisi tulla täältä ehkä. Jos koittaa, että voiko pupua kiväärillä. Ei vitsi. Kivääri meni rikki. No. Ei vitsi. Sitä ei voi enää korjata vissiin. Ei saakeli. Tos pitää ehkä katsoa sen toi kunto. Tuo aika paha, mulla ei enää asetta. No mulla on tää vielä. Saakaan mä jostakin uuden kivääri. Mä täytyy tehdä se jouskari nyt, että mulla on joku ase. Tällä ei voi metsästä tällä merkintäpistoolilla. Sitten mä täytyy katsoa... Mä täytyy päästä tonne. Tuolta mä tuli. Olipas typerä, kun mä yritin ampua tuota kaania ja sitten se... hajosi siihen se... En osunut. Just. Mä olisin syttänyt ton pupun kostoksi palaamaan. Mulla ei ole mitään hajua, että saako tässä uusia kivääreitä mistään. Ainakaan niitä ei voi tehdä itse. Maanvyöry. Mitäkään tässä on tarkoitus niinku mennä? Tuolta alhaalta vai? Ei mä tulin tuolta. Ei vitsi, mä oon hukassa. Mennään tonne alas takaisin. Nyt
Nyt mä ainakin... Joo, tosta pääsee. Tiedän ainakin, missä mä oon ollut, kun mä taputan suden tohon. Mennään tästä... tukin yli. Näin. Sitten juostaan vähän matkaa. No niin, päästiin. Maavyyri uhi. Nyt ei susia vastaan, kiitos. Siellä on joku tommonen kauris. Peli sanoo, että toi on kauris, mutta mä en ole ihan samaa mieltä. Toi näyttää kyllä jollekin pienelle vapitille enemmänkin. Huvittaisi ampua, mutta miksi mä tuhlaisin näitä mun panoksia? Toi itse asiassa näyttää vähän saksahirvelle. Sarvista päätellä. Nyt aletaan olla jo aika lähellä. As. Setri halko. Not sure why I feel so tired. Mennäs tästä tänne. Huivi. Vois ottaa mukaan. Tulitikkojakin vois ottaa mukaan. Jas, mikä se siellä on? Vanha tuttu. Oh shit. On muuten jäi tämä kokonainen Black Bear. Eli tuo melanistinen harmaa karhu. Karhu kävi päälle, mutta onneksi me oltiin jossakin... Look. Jas. The lights. Se revon tuli ja tämä oliko yö yhtäkkiä. This is not good. Tässä on valo päällä. Tässä ei ole aikaisemmin toiminut noi sähkölaitteet. Jahas, siellä on joku nuotio. Pitäis katsoa, onks täällä tää Matusela. Onhan se. Kaveri seuraa meitä. Ja Matsa puhuu ukrainaisuudesta. Scare the bear away? There was no bear when I found you. Perhaps it isn't yet time for your paths to cross. Yeah. Listen, old man. I'm not sure. Do you still believe things are going to go back to the way they were? Lights in the sky. Remember, I said they were a reckoning. Yeah. Powering the lights around us? Now you see. This. Can't be. It doesn't make sense. It doesn't make sense, and yet it has happened. Joo, villieläimet revontulet. Mitä sä tietää revontulista? Mua kiinnostaa tää, että mistä ne johtuu. Some kind of recurring aurora borealis? Possibly. And it's affecting the electricity, the power? And everything dependent on it. Animating it, or destroying it. Perhaps both. And you knew this was coming? No, but it was only a matter of time. This has all happened before. Jaa, milloin tämmönen on tapahtunut muka? Mä veikkaan, että Venäjä on ampunut ydinpommi jonnekin ilmakehää jonkin stratosfääriin ja tuhonnut otsonikerroksen ja sieltä on tullut sitten sähkömagneettista säteilyä ja UV-säteilyä ilman otsonin suojaa maakehää ja maapallolle ja sitten kaikki laitteet on kärähtänyt. Se on mun veikkaus. I've seen many strange things, of course, but the birds and beasts,
Their rhythms are their own. Meaning? The patterns of nature have been interrupted, broken. Even those who once knew how to read them are now confused. What do you think spooking the wildlife? I can't say for sure, but the lights in the sky may hold the answer. So you think the aurora is influencing the wildlife too? There is much in nature that we cannot understand. Would it be so strange? Selvä. Siinä oli kaikki, mitä tämä Matuusella osasi kertoa meille tällä kertaa. Vähän revontulista ja sitten villieläimistä, että villieläimetkin käyttäytyy eri lailla näitä revontulia aikaa. Ekaa kertaa revontulet sen alun lisäksi tuli päälle. Tähän on hyvä lopettaa tämä jakso tähän revontulien ilmaantumiseen. Tämä on tämmöinen hyvin mystinen, mitä seuraavaksi tapahtuu. Selviää sitten, kun mä pelaan tämän ensi kerralla taas. Nyt mä lopetan tämän jakson ja mä rupean pelaan The Hunteria koneella. Joo. Kiitos kun katsoit. Se on moro. Se joku susi säikähti. Oho. Tuommoinen vihreä.